Mika Pyörällä tähtäimet on täällä Raksilassa asetettu jo uuteen viikkoon, mutta otetaan vielä pieni vilkaisu tuonne menneisyyteen. Minkälainen viime viikko oli joukkueella? No ihan ok viikko, että mitenkään sieltä ei paljon parannettavaa ja varmaan se viimeinen lauantain tappio siellä kuitenkin päällimmäisenä mieleen, mutta ollaan pyritty nopeasti pääsee sitten yli ja niin kuin sanoit, niin katseet on kohti tässä viikossa. Niin, minkälainen tuo ottelu oli joukkueella lauantaina? No ei se niin huono ehkä ollut, mitä ne numerot kertoi. Tehtiin isoja virheitä, mistä kaveri sai ne maalit tehtyä, mutta muuten mun mielestä oli ihan tasaväkistä vääntö. Uutta kohti mennään ja nyt vaikuttaa siltä, että 4 ottelun viikko muuttui 3 ottelun viikoksi, kun IFK määrättiin karanteeniin koronavirustartunnan vuoksi. Muutokset ei varmaan enää valtavia yllätyksiä ole, mutta miten tuo vaikuttaa joukkueen arkeen? No ei ne enää yllätyksiä tosiaan, että niitä on tullut tällä kaudella ihan tarpeeksi ja mun mielestä me ollaan ihan hyvin pysty pitämään fokus olennaissa, että niitä on turha miettiä, niitä tulee jos tulee ja niin ottelusiirrot, niin pelataan ne pelit sitten kun käsketään, että niin jos jotakin posia hakee, niin 3 otteluviikkoa niin ja kaikilla kyllä energiaa sitten niitä touhuta. Niin, 3 kovaa peliä tiedossa, Jukurit, TPS ja Kalpa. Mitä ajatuksia alkavan viikon peleistä? No kova setti on tulossa, että jokainen piste on tärkeä tässä vaiheessa kautta ja pikkasen kierrätetään pelaajia siinä, että saataisiin aina tuoretta jalkaa ja pystyttäisiin tappelemaan sitten voitosta. Tiukkoja pelejä on pelattu kaikkia 3 vastaan ja niitä otteluita on jo keskinäisiä takana päin. Kuinka paljon noista aiemmista otteluista voi ammentaa oppia nyt tuleviin peleihin? No kyllä sieltä tuntee vähän yksilöitä sieltä vastustajalta ja niiden pelitapaa, miten pelaa, niin on sillä tavalla helpompi valmistautua ja tietää että mitä sieltä on sitten odotettavissa. Kalpa on tällä kaudella ollut teille erityisen kova vastus, 3 ottelua ja 0 sarjapistettä. Mitä noista aiemmista kohtaamista on jäänyt sulle mieleen? No Kalpa pelaa hyvää jääkiekkoa. Siellä on taitavia puolustajia, jotka pystyy tuomaan kiekkoa ja syöttää hyvin ja pysymään kiekossa, että meidän pitäisi siihen saada enemmän painetta ja sitten syökkäyspäähän niillä on luovuutta siellä ja pelaavat tosi hyvää kamppailujääkiekkoa, että siinä on varmasti meille iso haaste. Huomenna vastassa Jukurit, jota vastaan kaikki pelit tällä kaudella, on päättynyt joko 1 maalin erolla tai varsinaisen peliajan jälkeen. Mitä asioita joukkueen pitää erityisesti pystyä huomenna Mikkelissä tuomaan kaukalla? No varmasti sitä työmiesmeininkiä sinne, että siellä on joukkue, joka pelaa hyvin viisikkona, puolustaa tiiviisti ja lähtee viisikkona, että niin varmaan tulee vääntämistä ja kääntämistä ja niissä pitää olla vahvoina ja sitten tietenkin kun tulee maalipaikka, niin käyttää ne hyvin hyödyksi.